No niin, morjesta vaan kaikille pitkästä aikaa. Ja tosiaan aloitin Hutin uudestaan ja komppia pelailin tossa huvikseen, hain tatsia takaisin ja sieltä täytyy sitten Hansu vastaan hienosti illan viimeistä peliä ajatellen ja ajattelin, että nyt mä en ole Hansu ikinä tosiaan voittanut, IS Cupissakin hävin sille kaksi peliä siellä ja kaksi kertaa on pelannut sitä Hutissa vastaan ja tässä näin se meni 1-0 johtoon. Ja sitten tässä nää laitan yhteen. Mä laitan tähän pelkästään nämä maalit. Ja ihan näppärästi tein tossa. Tässä aika hyvin tuon tuolta kiekon alueella. Ja sitten tästä laitetaan ihan perus viivatilikka häkkiin. Sitten tosiaan eka erän lopussa aletaan olla jo siitä pienellä pinoramalla alueella ja vetopaikkaa. Ja sitten tosta ne vähän maalia eteen hakee ja sieltä niin tulee vanha kunnon kurkipotku räppi ja sitten tähän väliin Hansu ottaakin tuon aika lisän ja paussin ihan kohtaa. Silläkin näköjään oli Dubnikki maalissa, en edes tajunnut siinä pelissä sitä, mutta tosiaan ottaa tässä paussi, mä painan, tähän tulee tää perus ruutu. Ja se niinku jää siihen, se on vielä siinä. Ja se jää siihen kokonaan. Eli 3-1 Hansu vastaan. Hyvin on pelannut tämän alkupelejä. Sitten se vaan jää tohon. Ja niinku... onhan tuonut ihan jäätävää settiä. Miten voi tälleen käydä niinku 5 kuukautta sen jälkeen, kun tää peli on tullut ulos. Mä oon tehnyt samana päivänä niinku 3 kuukauden jälkeen comebackin Hutti. Ja sit heti tulee tämmönen matsi. Ja mä vaan ajattelin, että no, yritän tästä puolustaa tätä johtoa, mutta olihan se ihan törkeä vaikeeta, kun en mä näe tuota maaliedustaa ollenkaan. Kiekko näkyy tosi huonosti tuossa kentällä ja lopulta se menee silleen, että kun se menee johtoon, niin mulla menee lopullisesti moti ja pelihän päättyy sitten 8-3 loppujen lopuksi. Mutta niinku ihan oikeesti, niinku, miten voi olla mahdollista tämmönen? Sitä on vissiin aika yleistäkin, että tälleen käy. Ensimmäistä kertaa mulle, ja en oo tosin pelannutkaan, niin ei siinä, mutta ei voi mitään. Tämmöstä sitten näköjään pitää kestää, että pitäisi tehdä tästä eSport ready peli, mutta aika pahalta näyttää sen suhteen. No, ei kai siinä. Tulee varmaan enemmän jotain huttistriimiä ja videoakin tässä jatkossa, että eikä siinä. Kiitti kaikille, että katsotaan ja se on moro!